No niin, hei kaikki. Tervetuloa kurssin lineaarialgebra 1 videoluennolle. Ollaan luvussa 3 ja episodi 2. Toi episodi 1 oli aika pitkä, tuli noin tunnin mittainen video. Tästä taitaa tulla vähän lyhyempi. Eli episodissa 2 katsotaan nyt suoria ja vektoreita ja parametrimuotoja, niin sanottu normaalivektorin muoto on aiheita. Ja yleinen parametrin muoto menee seuraavalla tavalla. Eli jos meillä suora kulkee orikon kautta, lihavoitu 0, nyt on siis piste 0, 0, eli oriko. Ja sitten on toinen piste annettu, tämä oli siis ensimmäinen piste, toinen piste P, ihan vaan joku P1, P2, lihavoitu P siis nyt samaistaan piste vektorin kanssa, niin mikä on se yleinen parametrin muoto? Se voidaan esittää muodossa t kertaa p, missä toi t, ei siis lihavoitu, se on luku, reaaliluku, skalaari, on niin sanottu vapaa parametri. Eli mitä tämä tarkoittaa noin niin kuvallisesti? Taas valitettavasti tässä ei ole kuvaa, mutta katsotaan löytyykö täältä joku aikaisempi kuva, jossa mä voin vähän demota tätä. Tossa nyt on kuva, ihan siis tämä esimerkki 2.1, jossa oli piirretty jotain suoria. Käytetään sitä nyt tässä apuna. Katsotaan tätä suoraa, se kulkee orikon kautta. Se oli miinus 14x1 plus 2x2. Eli tuossa on se oriko 0. Ja sitten valitaan sieltä joku piste. Sieltä on valittukin piste 0,5, 3,5. Ja tämän näköinen suora, no mikä olisi tälle parametrin muoto? No me otetaan mikä tahansa vektori tältä suoralta. Me otetaan nyt sitten vaikka toi, joka menee 0 just tähän pisteeseen P, 0,5, 3,5. Ja ne pisteet tällä suoralla on siis tuo vektori ja sitä se T:llä joko venytetään tai supisetaan, tai jos T on negatiivinen, niin mennään tähän suuntaan. Ja kun T kulkee läpi kaikkien lukujen, niin se piirtää tämän suoran tasoon. Eli sitä tarkoittaa toi parametrimuoto TP tässä. No mikä on sitten yleinen, eli tässä jos me katsotaan pisteitä TP, T käy kaikki luvut, kun valitaan T 0, niin tuohon tulee 0, eli tämmöinen suora kulkee orikon kautta. No jos ei se kulje orikon kautta, niin mitä sitten tehdään? No siirretään tämä suora pois sieltä orikosta jollakin siirtovektorilla B. Eli yleinen muoto on siis, ehkä tämä kannattaa ajatella niin, että ensiksi otetaan se B, joka siirtää sen pois orikosta. B on siis vain joku piste sillä suoralla. Ja sitten valitaan se suunta, mihin se suora kulkee, ja kerrotaan sitä TP:llä. Ja mites tossa otetaan se aikaisempi kuva taas. Meillä on tämän näköinen suora tässä. Mikäs tämän yhtälö on? No nyt me voidaan ottaa B vaikka toi mikä äsken oli P. Eli siirretään tuolta orikosta se vaikka tohon pisteeseen. Eli B on 0,5 ja 3,5. Ja sitten ruvetaan piirtää tätä suoraa, eli otetaan yksi vektori tältä suoralta. Ja mikä sieltä nyt otetaan? Otetaan vaikka tuo vektori, joka menee, on siis miinus 1. Otetaan puolikas, miinus puolikas ja 1,5, joka sojottaisi tähän suuntaan. Orikosta ajateltuna se olisi siis täällä. Ja sitten ruvetaan piirtämään tätä suoraa niin, että se T vaan juoksee, juoksuparametri käy läpi reaalilukuja. Ja kun T on 0, niin se olisi silloin tuo piste. Eli sitä. Se on yksi tapa ymmärtää tämä. Eli silloin kun se kulkee orikon kautta, niin otetaan vain yksi piste.
ja kun se piste kerrotaan teillä, niin se piirtää se koko suoran, ja jos se kulje orikon kautta, niin sitten pitää siirtää se sinne, missä se kulkee, eli jollain vektorilla b. Okei. Huomautusti alkuun, onko tämä tämän näköinen parametrin muotoinen yhtälö, tai ei siis yhtälö, vaan parametrin muoto suoralle. Onko se yksikäsitteinen? No se ei ole millään tavalla yksikäsitteinen. Eli jos otetaan vaikka tuommoinen muoto, jos meillä on t kertaa 1,1 plus 0,2, eli jos tämä unohdetaan tässä, niin tämä on t 1,1, tämähän itse asiassa piirtää sen lävistäjän, jos x1 ja x2 on samoja. Ja 0,2 tämä tarkoittaa sitä, että siirretään se y-akselilla, tai itse asiassa x2-akselilla 2 pykälää ylöspäin. Okei. Tämä on yksi tapa ilmoittaa. Tämä on itse asiassa sama suora. Eli ensinnäkin, onko se t vai miinus t, sillä ei ole mitään väliä. Se sanoo vain, että kumpaan suuntaan se piirtäminen tapahtuu. Ja 1 piste on se, jos unohtaa tämä siirto. Jos yksi piste on suoralla ja oriko on, niin 3 on myös samalla suoralla. Ja sitten taas tämä on sama siirto. Ja mitäs vielä? No tässä on taas tämä t 1 on sama kuin täällä tämä. Ja täälläkin sama kuin valitaan vähän toinen t. Ja -4, -3, eli tämä siirto 0,2, niin se voidaan tehdä myös, siirretään mikä tahansa piste sieltä otetaan, siltä alkuperäiseltä suoralta. Eli nämä on 3 tapaa piirtää sama suora. Suosittelen, että kokeilette itse piirtää sen koordinaatistoa, ja toivon totisesti, että ei ole tapahtunut virhettä. Se on ihan mahdollista, että minulla on kirjoitusvirhe täällä tai jonkinlainen ajatusvirhekin on mahdollinen. No, katsotaan nyt, ehkä se selviää, onko se ajatusvirhettä vai ei. Mitä suoraan nämä parametrisoidut esitykset tarkoittaa? Voidaanko me sitä silloin toisella tavalla? No, kokeillaan kulmakerroin muotoa. Mä väitän, että nämä kaikki suorat on kulmakerroin muodossa. x2 on x1 plus 2. Eli jos me unohdetaan toi 2, niin se tarkoittaa sitä, että me unohdetaan tämä piste täällä esimerkiksi, jolloin nämä on kaikki ne suorat, jos on x1 ja x2 on itse asiassa samoja. Jos tuo 2 unohdetaan, niin sitä se tarkoittaakin. Ja millä se 2 tulee se takaisin? No, tämä on siis sellainen suora, missä on siirretty x2 akselilla 2 pykälää ylöspäin. Eli x2 onkin se x1, mutta se lisätään ne 2 pykälää. Eli näyttää siltä, että tämä on tosiaan tämä kulmakerroin muoto, ja ainakin tämä ja ehkä nämä kaikki parametriset muodot on samoja. Okei, tässä nyt näkyy vähän huonosti, ehkä tuo sisennys on, että huomautus loppu tähän. Jatketaan taas vähän tätä teoriaa, eli lähdetään siitä, että me otetaan kulmakerroin muoto. x2 on kulmakerroin x1 ja sitten tuo x2-akselin leikkauspiste, eli intersepti, eli tuo beta. Miten tämmöiset saadaan parametrimuoto tai jokin parametrimuoto? Eli nämä ei ollut siis yksikäsitteisinä parametrimuodot. No, yksi tapa on ottaa se, että no toi plus b tarkoittaa, että mulla olet sen nollaksi x1, niin x2 tulee beta, eli yksi piste tältä suoralta, eli ne parit x1 ja x2, jotka toteuttaa tämän yhtälön, on 0 ja beta. Ja kun tänne tx valitaan 0, niin sitten on ok. Entäs muuten? No, nythän tämä voi tämä kulmakerro, me katsoa, kun x1 kasvaa 1, niin x2 kasvaa koolla. Sitähän tämä kulmakerroin tarkoittaa. Ja no, jos x1 kasvaa t-llä, niin x2 kasvaa t-koolla, missä t on mikä tahansa luku, eli vapaa parametri. Joten tämä on yksi tapa, yksi parametrimuoto kulmakerroin muodosta. Eli t, x1 kasvu 1, x2 kasvu k, ja sitten toi plus 0b, joka tekee tämän siirron beta. Entäs sitten normaali muoto?
Eli meidän normaali muotohan oli tämän näköinen, että a1 kertaa x1 plus a2 kertaa x2 on b. Eli nämä oli niitä muotoja, joita meidän yhtälöryhmissä, yhtälöpareissa usein tulee. Se on yksi syy, miksi mä kutsun tätä normaalimuodoksi. No mites tämmöiset saataisiin parametrimuoto? No se voi suoraan tästä keksiä jonkun muodon. Tai sitten meillä on tämä kulmakerroinmuoto, siitä me tiedetään jo. Eli laitetaan tämä kulmakerroinmuotoon sikäli kun se on mahdollista. Jos ei se ole mahdollista, niin pitää tehdä jotain muuta. Eli miten me saadaan tästä kulmakerroinmuoto, no me saadaan se ratkaisemalla x2 suhteen. Tämmöistä meillä aikaisemmin olikin, eikä tässä ole mitään ihmeellistä, on perusalgebraa, lineaarialgebraa itse asiassa. Eli siirretään toi a1x1 toiselle puolelle, jolloin meillä jää a2x2 toiselle puolelle, vasemmalle puolelle. Jaetaan a2, niin saadaan tämän näköinen. Ja nyt tietysti jos a2 on 0, niin tämä ei toimi. Sitten pitää tehdä jotain muuta. Mutta oletetaan, että se ei ole, jolloin tämä toimii. Ja sitten ihan vaan tuosta aikaisemmasta, eli 1 on tämä suunta x1 suunta, x2 suunta on silloin miinus a1 per a2, tai se vauhti. T juoksee, ja sitten meillä pitää olla siirto. No siirtohan 0. Ja tossakin nyt on virhe, mä oon unohtanut tämän tällä b jakaa a2. Pahoittelen, pientä virhettä tämmöisenä on jäänyt, eli taas mä tuun korjaamaan tämän, ja kun lataatte Bruit, niin huomaatte sellaisen diskrepanssin, että sieltä pitäisi olla oikein. Eli vastaavasti tämä parametrimuoto on tietysti taas väärin, eli tämä menee ihan ok, mutta tämä b pitääkin jakaa vielä a2. Ja seuraava muoto, itse asiassa taas tämä on virhe. Tämä nyt on vaan tämmöistä havaintoa, että tämä t on siis tämä juoksuvauhti. Jos täällä on tämmöinen, jos mä kerron teen a2, niin se on se sama asiahan se parametri piirretään, mutta vähän vauhdikkaammin tai hitaammin riippuen mitä a2 on, jolloin silloin tänne tulee a2 ja tänne ja a1, siinäkin on taas virhe, se pitää olla miinusmerkki, unohtu tuolta. Pahoittelen näitä virheitä, tosiaan merkkaan ton, se tulee siis miinus a1 pitäisi olla tässä kohtaa. Okei. No, toinen tapa näitä vektoreita käyttäen määritellä suoria liittyy tähän 2 pisteen tapaan määrittää suora. Eli tähän me ollaan myös opittu jo, että jos meillä on 2 pistettä annettu, niin niiden avulla voidaan määritellä suoraan erilaisia yhtälöitä. Ja sama tietysti toisinkin päin. Lähdetään nyt, me ollaan annettu 2 piste P, ja vaan P1, P2, ja sitten Q1, Q2, ja kysytään mitkä on ne pisteet X, jotka on P ja Qn välisellä suoralla. Ja ensimmäisenä kirjoitetaanpas näin, meillä on X, on joku piste, joka on T kertaa P plus 1 miinus T kertaa Q. Jos tämä T on välillä 0,1. No mitä tässä tapahtuu? No, ensimmäiseksi kannattaa katsoa tietysti ääripäät. Jos T on 0, tästä tulee Q. Kun T on 1, niin tästä tulee P. Jos T on puolikas, niin se on puoli P plus puoli Q, jonka voi arvata, että se on Q ja P puolessa välissä. Ja sitten kun se T kulkee väliin 0,1, niin tämä piirtää sen janan, joka on P ja Qn välillä. No sitten tiputetaan tämä rajoitus, että se on 0,1, laitetaan sitä olemaan vain joku reaaliluku. Sitten se piirtää ulkopuolellekin. Eli tästä nähdään, että yksi parametriesitys suoraan, joka kulkee pisteiden P ja Q kautta, saadaan siinä muodossa otetaan T verran P:tä ja 1 miinus T verran Q:ta.
Ja t on tosiaan se vapaa parametri, juoksuparametri. Selvä. Sitten meillä on jäljellä tämä normaali muoto. Tämä on ehkä nyt se sellainen, mitä nyt sanoisi, hankalin näistä kaikista ymmärtää. Osittain sen takia, että tämä on varmaan uutta. Ja se liittyy jollain tavalla nyt missäs meillä oli? Tuossa meillä oli tämä, mistä me lähdettiin normaalimuotoinen suoran yhtälö x1 ja x2 avulla. Ja ruvetaan miettimään tätä nyt näillä meidän vektorimerkinnöillä. Se yksi pointti näillä vektorimerkinnöillä nimenomaan on, että me saadaan käsittelymme mukavammaksi kuin ilman niitä. Ja tässä nyt on A1 kerrottuna x1 ja A2 kerrottuna x2. Ja jos me kirjoitankin nyt vektorin A, joka on sellainen, jossa nämä komponentit A1 ja A2, niin tässähän meillä on pistetulo A1, A piste X. Okei. Eli normaali muoto. Me voidaan siis lähteä siitä, että me otetaan tämä A1, A2, joka suurin piirtein kertoo, miten x1 kasvaa, miten x2 kasvaa. Ja kirjoitetaan tämä normaali muoto vaan näiden omaisella A.x on B. Okei, jos B on 0, mitä tämä tarkoitti? Tämä tarkoitti sitä, että tämä suora kulkee orikon kautta. Eli nyt me ollaan määritelty kaikki orikon kautta kulkevat suorat vektorin A avulla siten, että A.x on 0. Ja A.x on 0 tarkoittaa sitä, että A ja X on kohtisuoria. Ja kohtisuoralle olette varmaan muistatte sellaisen nimityksen kuin normaali. Eli tämä voidaan sanoa myös, että A on X:n normaali. Okei, tästä nimitys normaalimuoto. Eli mitä tämä tarkoittaa, jos meillä on annettu tämän näköinen yhtälö, me piirretään se A sinne koordinaatistoon, se on nollasta sojottava vektori johonkin suuntaan, ja sitten sitä vastaan kohtisuoraan on vektorit X, eli me otetaan se yksi vektori, piirretään sinne ja sitten piirretään sitä kohtisuoraan vastaava suora, myöskin orikon kautta kulkeva. Ja näin ollaan saatu orikon kautta kulkeva suora määriteltyä normaalivektorin avulla. No entäs sitten, jos tämä meidän suora ei kuljekaan orikon kautta, eli tämä B on jotain muuta kuin 0. No sitten, kun se ei ole 0, niin se ei ole kohtisuora A:ta vastaavaa jonkinnäköisessä kulmassa, jonka tuo B määrää esimerkiksi kosiinikaavan avulla. Se on yksi tapa tulkita tämä. Mutta taas toisaalta mehän voidaan lähteä siitä, että meillä on lähtökohtaisesti annettu normaali vektori suoralle, joka määrää sen, ja sitten se suora on siirretty pois orikosta, tai ensiksi siirretään pois orikosta ja sitten määritellään se normaali vektori. Mutta otetaan vähän toisen näköinen lähestymistapa nyt. Lähdetään tuosta parametrimuodosta 3.6. Sehän ei ollut yksikäsitteinen. Eli 3.6 oli siis tämä. Meillä on suuntavektori P annettu, ja siihen suuntaan mennään T-pykälää tai vauhtia T, miten vaan. Tämä piirtää sen suoran, ja sitten on se plus B, joka siirtää sen suoran pois orikosta. Ja tästä tosiaan sen kuin P kuin Bkään ei ollut yksikäsitteinen. No, voitaisiinko me valita jotkut sellaiset P tai B, että tämä olisi jotenkin kanoninen, tai jos nyt ei yksikäsitteinen, niin ehkä mukava käsitellä. Ja se ajatus on se, että nythän meillä on P, kertoo sen suunnan, miten sillä mihin suuntaan se suora kulkee, ja B kertoo sen siirron orikosta. No jos tämä suoran suunta ja tämä siirtovektori B on kohtisuoria, eli P.B on 0, niin tämä tarkoittaa, että me ollaan löydetty sen suoran
normaali vektori. Eli tämä nyt vastaisi sitä, että täällä tämä A ja B on samoin. Eli tämä tarkoittaa sitä, että me ollaan, otas taas täältä vähän kuvaa, mitä se täällä tarkoittaisi. Meillä olisi nyt esimerkiksi tämä suora tässä. Sen suunta menee tähän. Tämä on se P, siis kulkee tällä suoralla. No mikä se normaali vektori olisi? Mikä olisi sellainen siirto tänne, joka olisi kohtisuorassa? Se olisi tohon kohtaan siirtäisi. Tuohon tuli silloin suora kulma. Eli nyt meillä olisi, tämä suora on B, joka sojottaa tohon. Ja sitten P, joka menee vaikka tohon suuntaan ja sitä kerrotaan teille, niin se piirtää tänne. Eli aikaisemmin meillä oli yksi tapa siirtää tohon pisteeseen, mutta siirretäänkin sellaiseen pisteeseen, että se on kohtisuorassa tuolla. Ja miksi me halutaan näin tehdä, tai miksi tämä on joskus mukavaa tehdä näin, niin se johtuu siitä, että tässä tapauksessa se B tai siirtovektori niin kertoo sen suoran etäisyyden orikosta suoraan välittömästi. Eli sillä on tulkinta. Se on lyhin siirto, mikä voidaan tehdä niin, että päästään sille suoralle. No sitten toi P, no se ei ole myöskään yksikäsitteinen, mutta ajatellaan, että se on yksikkövektori, eli P:n pituus on 1. Se jollain tavalla normalisoi sitten sen, että se T kertoo jollain tavalla sen vauhdin, että se piirtää, jos T on aika, niin aikayksikkössä ykkösen mittaisen pätkän sitä suoraan. Eli tämä helpottaa vähän tilannetta. Eli tämä on se idea. No sitten kysymys on, miten tällainen löydetään. Että pystytäänkö me esittämään tämä suora 3.6. Siis 3.6 oli taas tämä ihan yleinen parametrimuoto, joka ei ole yksikäsitteinen. Eli T kertaa suuntavektori plus siirto, mikä on tietysti sama kuin siirto plus T kertaa suuntavektori. Se on sama kummin päin tämä tehdään. Ja nyt pitäisi siitä löytää sellainen B, että se onkin kohtisuorassa sitä suoraavasta, tämä siirto. Ja no se B tässä oli annettu, eli kutsutaan A:ksi nyt tätä uutta suuntaa, eli me siis itse asiassa etsitään jotain tämän kaltaista. Että meillä on X on suoralla olevat pisteet ja ne määritellään suoraan vastaan olevan normaalivektorin avulla. Ja tämä itse asiassa on se, että mitä se tarkoittaa. Meidän pitää löytää semmoinen piste A, joka on T0 kertaa P plus B. Mikä tämä on? Tämä on jokin piste sillä suoralla, koska se suorahan oli nämä pisteet. Siis me ollaan lähdetty siitä, että suoraan vaan TP plus B. No joku piste T0 siellä on, mihin me halutaan, että orikosta lähtevä siirtovektori, jota kutsutaan nyt A:ksi, sojottaa. Ja me halutaan, että tämä A on kohtisuorasta suoraan vasten, mikä tarkoittaa sitä, että A on kohtisuorasta P:tä vasten, joka on se suuntavektori. Okei. No laitetaan A:n paikalle se, mitä se on. Se on T0 P plus B. Ja P on se, mitä on. Ja sen piti olla 0. Eli me saadaan tuolle parametrille T0, siis sille tietylle pisteelle, sille suoralle, tämän näköinen yhtälö. Ja tämä nyt on kohtalaisen helppo ratkaista. Mitä mä tässä teen, niin mä voisin tietysti avata nämä koordinaatit tai mitä se on, mutta mä käytän nyt yksinkertaisesti tämän pistetulon bilineaarisuutta ja sitä, että tämä P on yksikkövektori. Eli tämä näin tässä on sama kuin tämä. Mä oon vaan avannut nämä, kertonut tämän P:n sisään, jos niin haluatte, tai käyttänyt bilineaarisuutta. P pistetulo P, tämähän on P-normi 4, P-normi oli 1, se 4 on 1, se häviää. Eli T0 on mitä jää tähän, ja tänne tulee B plus P, anteeksi B pistetulo P:n kanssa on 0. Ja okei, tämä on kuitenkin luku, tämä pistetulo, mä voin siirtää sen vaan tolle puolelle, että T0 on miinus B piste P. Okei.
Ja sivumennen sanoen, niin, tai ei mitään sivumennen sanoen, no nyt taas tämä T0, laitetaan se paikalle tuonne A paikalle, A yhtälöön, eli tämä meidän A, joka on siis normaali siirtovektori, siitä tulee T0, P plus B, mikä tämä T0 oli, se oli miinus P.P. Okei, no se nyt on mitä on. Eli jos me lähdetään missä tahansa parametrimuodosta, joka on siis vain yleisesti t kertaa suunta, p plus b siirto, niin me saadaan niistä normaali vektorimuoto niin, että me valitaan ax tämän näköinen hökötys, jolloin silloin meidän suora on t kertaa p plus a. Ja se tulkinta tosiaan on, että a:n pituus on tämän suoran etäisyys orikosta, ja a-vektori on tosiaan se, joka siirtää sen sieltä niin, että tämä on lyhin mahdollinen matka, että päästään sinne suoralle. Ja niin, siinä se oikeasti tämä normaali vektorimuoto menee. Okei, katsotaan esimerkki. Tämä ehkä selventää vähän, mitä tässä tapahtuu. Eli otetaan, että meillä on suora normaali muodolla x1 plus x2 on 1. Tämän näköinen muoto. Ja halutaan etsiä normaali vektorimuoto. Eli parametrimuoto, jossa meillä on normaali vektorilla tämä siirto. Ja tämä on nyt tosiaan taas, tehkää niin kuin minä sanon, älkää niin kuin minä teen, eli piirtäkää kuva, piirtäkää tämä suora koordinaatistoon. Ja aika nopeasti näkee, että tässä on yksi tapa on suuntavektori, p on 1 miinus 1, eli kun x1 kasvaa yhden yksikön, niin x2 vähenee yhden yksikön, eli nämä luvut on itsesarvoltaan samoja, koska täällä kertoimet on samoja. Ja no, voidaan siirtää vaikka, että x2 on tuolle puolelle miinus x1 plus 1. Eli tuossa on se kulmakerroin k, ja tuossa on se x1 oli vain 1. Ja mikä se siirto on, eli varsinkin kulmakerroin muodossa, jossa tuo on tällä puolella, niin näkyy, että se beta on 1, jolloin b on 0,1. Okei. Eli yksi muoto tosiaan on tämän näköinen, tämä on parametrimuoto. Mutta me halutaan tästä parametrimuodosta normaali vektorimuoto, ja tämä b hän nyt ei ole kohtisuorassa b:tä vastaan mitenkään. Eli yritetään se tehdä, se on kohtisuora muoto. No ensimmäiseksi tehdään b:stä yksikövektori. Tämähän ei ole yksikövektori, koska sen hypotenuusa, jos on ykkösen ja ykkösen pinttaiset kateetit, niin hypotenuusastahan tulee 4 juuri 2. Eli uusi suuntavektori jaetaan tuolla pituudella 1 per 4 juuri 2 miinus 1 per 4 juuri 2. Mä nyt käytän poikkeuksellisesti tarkkoja arvoja tässä, koska lopulta kaikki sievenee mukavasti. No, mikä se a sitten on? Tämä nyt on se kaava, mikä me just saatiin. Että jos b ja p on annettu, ja p on nyt yksikövektori. Mä olisin voinut käyttää tässä sitä hattua p:lle, mutta mä korvasin nyt samalla merkinnällä. Laitetaan nämä vaan paikalle, ja tässä tulee jonkun verran algebraa, jonkun verran laskuja, mutta aika suoraviivasta, ja lopulta saadaan, että a on puolikas. Ja jos tosiaan piirtäkää nyt ihmeessä se kuva, niin huomaatte, että tämähän selvästi on, että tämä suora, jos katsoo, että mikä on se piste tältä suoralta, joka on lähinnä orikoa, niin se on se piste puolikas. Eli siirretään a:lla suora sinne puolikkaaseen ja sitten piirretään suuntaan, esimerkiksi yksikkösuuntaan. P on 1 per 4 juuri 2 miinus 1 per 4 juuri 2, ja sitä kerrotaan teillä, niin niinhän se suora piirtyy. Okei, mitäs sitten? Sitten on viimeinen harjoitustehtävä tästä luvusta jäljellä, ja yllättäen tämä liittyy just tähän esimerkkiin 3.6.
Siinä on annettu 2 suoraa, vähän eri tavalla. Tämä on annettu ihan normaalimuodossa, tämä on itse asiassa annettu kulmakerroin muodossa, paitsi että X1 ja X2 on vaihtanut paikkaansa. Ja tehtävänä on etsiä kummallekin suoralle ensiksi jokin parametriesitys ja sitten normaali vektorimuoto. Eli esimerkki 3.6 on vihjeenä tähän harjoitustehtävään 3.4. Okei, tässä oli oikeastaan tässä oli luku 3. Jäljellä on enää tähtiosio siitä seuraavalla videolla. Ja pahoittelen tosiaan, että täällä oli muutamia kirjoitusvirheitä tai ajatusvirheitä riippuen sitten, mikä oli virheen syy. Virheitä oli, nämä korjaan tosiaan nyt. Eli kun katsotte sitten Prujuja samaan aikaan kun katsotte videota, niin älkää ihmettelekö, että Prujuissa on pari asiaa eri tavalla. Tosiaan pari virhettä on vaan korjattu. Mutta tässä tämä video. Nähdään seuraavilla videoilla. Morjes!